Pieti Alatalo, tosiaan maalin kirvelevä tappio pitkän matkustamisen jälkeen. Miten tiivistäsit tämän illan ottelun noin niin kuin erä-erät? No, kaksi ekaa erää oli aika vaikeaa. Meiltä päästettiin tyhmiä maaleja ja sitten kolmanten erän saatiin pieni kirje päälle, mutta ei sitten lopussa riittänyt kaventaa peliä tasoihin. Niin, tänään oli sellainen peli varmasti, jota kumpikaan joukkue ei missään nimessä olisi halunnut hävitä. Ja tuossa näki, että tunnetaso myöskin kävi aika korkealla molemmissa leireissä. Niin minkälainen peli tämä sun mielestä muuten oli? No, varmasti ihan hyvä tunnelataus molemmilla ja isot panokset. Niin totta kai peli oli vähän rikkonaista, mutta pääsääntöisesti hyvä peli ja tuomarit hoiti kyllä mun mielestä hommansa hyvin. Että teillä tosiaan tässä nyt viides peräkkäinen tappio, mutta näillä näkymin, mitä ilmeisimmin olet vielä jatkamassa Steelersin riveissä, vielä hieman aiempaa sovittua pidempään. Osaatko tällä hetkellä kertoa vielä jatkosuunnitelmista, että koska mahdollisesti olet tuonne Sveitsin suuntaan lähdössä vai jatkuuko pelit vielä jopa helmikuun ajan teräsmiesten paidassa? No, se riippuu ihan, miten siellä Sveitsin NLB:ssä jatkuu pelit, että jos siellä jatkuu, niin sit pitää katsoa uudestaan, mutta tässä mennään viikko kerrallaan ja katsotaan, miten homma etenee. Nyt sitten, jotta tämä homma ei olisi liian vakavaa, niin saat tosiaan hieman heittää värikynää tuosta teidän coachista Baselissa, herralla Jamista. Minkälainen kaveri, hän on tosiaan Oulussa tunnettu mies, niin minkälainen kaveri, kerropa jotain, mitä suuri yleisö ei Jamista tiedä. Mä en ehkä Jamia niin 3 kuukauden jälkeen niin hyvin tunne, mutta mukava juttu mies. Juttua tulee, se on varma. Teillä tosiaan seuraava peli on sitten aika lailla tuossa viikon päästä. Ensi perjantaina Hämeen Herruus on jaossa LASPin vastassa. Niin mitkä on ne asiat, mitä Steelers lähtee nyt tässä tavallaan fiksaamaan pikkuhiljaa, että joukkue pääsisi takaisin pisteiden pariin? No, ei tässä kai muuta, että virheitä pitää pienentää aika paljon. Tänäänkin tuli virheitä ne pois, tyhmät virheet, ja sitten maaleja lisää. Maalipaikoista pitää maaleta jatkossa tehokkaammin. Kiitos Pieti tästä ja ei muuta kuin turvallista kotimatkaa. Kiitos. Antti Wikstedt, todella tärkeät 3 pinnaa tänään Steelersia vastaan. Ottelu, joka oli oikeastaan aika lailla tuossa kolmannessa erässä vasta alkoi näkee, että tämä oli isojen tunteiden ja isojen pinnojen ilta. Miten se tuolla kentällä tuntui? No, mun mielestä se tuntui oikeastaan alkulämpimissä, että itsellä ainakin oli ihan niin kuin paras fiilis varmaan ikinä lähteä pelaamaan. Ja musta se joukkueen henki oli niin kuin ehkä niin kuin kaikista parhaimmalla tasolla tällä kaudella. Että ja sitten tuossa lopussa just niin kuin peli meni vielä tiukaksi, niin kyllä siinä sitten just sytyttiin joka peitolle ja puolustettiin viimeiseen asti. Kyllä. Minkälaisen muistijäljen tuo aikaisempi Steelers-ottelu, jonka tosiaan lähes murskalukemin hoiditte tuolla Hämeenlinnassa, niin siellä sulle 3-1, tänään jälleen pisteitä 3, niin minkälaisen muistijäljen se jätti ja kuinka paljon se oli niin kuin helpotti lähteä tähän otteluun, kun tiesit, että tänään tulee peliaikaa ja joukkue vastasi, jota vastaan onnistui viimeksi? No joo, jos miettii sitä niin kuin viime peliä, niin siellä ne tuli paljon kääntöjä ja sitten niin kuin ties myös, että todennäköisesti tänäänkin tulee paljon kääntöpaikkoja ja semmoista vauhikkaampaa peliä aika paljon, niin mulle se sopii oikein hyvin, että se kyllä niin, sopii oikein hyvin, en mä oikein muuta osaa sanoa. Niin, tuossa aluksi oli sut merkitty 3:n keskelle, sitten siihen Niemelän Pete lopulta vaihdettiin, niin teillä tuntui tänään, että kemia oli kyllä selvästi olemassa ja löysitte toisen, niin nimenomaan noiden pallon riistojen jälkeen olitte todella tehokkaita. No joo, me kiinnitettiin huomiota siihen kaverikarvaukseen ja koitettiin siinä saada niitä riiston paikkoja ja kyllähän se sitten onnistukin aika hyvin ja saatiin monta maalia tehtyä siitä, että tietyllä tavalla just onnistuttiin siinä, missä haluttiin, että saatiin paljon riistoja tuossa keskialueella ja iskettiin niistä vastaan. Kautta totta kai on vielä paljonkin jäljellä, mutta jos nyt mietitään loppukautta, niin varmasti se suora säilyminen on se ollut se ykköstoive. Niin miten jos mietitään henkilökohtaisesti, paljon poissaoloja tällä hetkellä ja Antti Wikstedt lyö sitten tällaiset näytöt pöytään kotiottelussa, josta tulee 3 pinnaa, niin miltä tuntuu lähteä tästä loppukauteen? Se voi olla, että sillä näytön paikkoja aika paljon tulee ja peliaikaa myöskin loppukaudesta.
kokeillaanpa uudestaan kysyä tuo viimeinen kysymys siellä, mitä ilmeisimmin tuota mattoa revitään sen verran kovaa irti, että Antti ei kuulu. Tosiaan niin loppukautta ajatellen, jos mietitään, niin aikamoiset näytöt löi tänään pöytään Niemelän Petrin kanssa, niin minkälaista lähtee loppukauteen? Ollut sillä paljon poissaoloja ja varmasti niitä näytönpaikkoja ja sitä peliaikaa myöskin tuota loppukaudesta on sulle luvassa, niin mikä sun oma tavallaan tavoite loppukautta ajatellen? No totta kai se on ehkä niinku kiva, että tuommoinen vaihtoehto karvaukseen tai semmoiseen niinku olemassa, että saatiin tänään toimimaan ja jatkossa, jos tulee tarvetta, niin että se on siellä taskussa. Ja tietenkin tuo niinku omaa peliä ajatellen, niin kyllä se pitää tietyllä tavalla reenata joka viikko kovaa. Että ei tuommoinen yksi hyvä peli tai semmoinen, ei se nyt hirveästi turvaa, että jos nuo poissaolijat nyt tulee, niin kyllä sieltä kilpailua taas saadaan sinne pelipaikoille, että niin, että en niin kuin lähtisi liikaa niin kuin huutelemaan siitä, että saa niin kuin varmuudella peliaikaa siitä, että jos yhdessä pelissä onnistuu, että mutta niin, onhan tuo tietenkin, auttaahan se varmaan siitä. Kyllä, nöyrästi eteenpäin. Kiitos Antti tästä ja onnittelut voitosta ja ei muuta kuin mattotalkoisiin.